Kasvoin isäni kanssa. Äiti lähti, kun olin hyvin pieni. En muista hänen kasvojaan. Isä ei koskaan puhunut hänestä. Kun kysyin, hän sanoi vain, hän on poissa. Siinä kaikki. Lopetin kysymisen. Asuimme pienessä talossa joen lähellä. Siellä oli rauhallista. Vieraita tuli harvoin. Isä teki kovasti töitä. Hän korjasi autoja pienessä verstaassa. Hän tuli myöhään kotiin ja oli aina väsynyt, koska työ oli raskasta. Hän söi iltapalan hiljaa ja meni aikaisin nukkumaan, jotta jaksaisi seuraavana päivänä. Olin useimmiten yksin kotona. Luin paljon kirjoja ja kävelin usein joen varrella. Katsoin veden virtavan hitaasti ja rauhallisesti. Pidin siitä hiljaisuudesta. En puhunut paljon muille, koska en luottanut heihin. Koulussa olin erilainen. Muut pojat leikkivät yhdessä, nauroivat ja kertoivat tarinoita. Heillä näytti olevan paljon hauskaa. Istuin usein yksin luokan nurkassa. Tein tehtäväni ja lähdin, kun kello soi. Jotkut pojat halusivat olla ystäviäni, mutta työnsin heidät pois. En uskonut ystävyyteen, koska ajattelin sen olevan epätosi. Isä sanoi aina, ihmiset lähtevät. Älä odota, että he jäävät. Uskoin häntä. Hän oli oikeassa. Tyttöjen kanssa oli sama. He hymyilivät minulle ja puhuivat, mutta en vastannut. Kun he kysyivät jotain, kävelin pois sanomatta mitään. Näin heidän nauravan muiden kanssa ja vaihtavan ystäviä. Tänään he pitivät yhdestä ja huomenna jo toisesta. Ajattelin, etteivät he ole rehellisiä ja että sanat eivät merkitse. Siksi en halunnut hukata aikaani. Keskityin kouluun parantaakseni arvosanojani. Myöhemmin keskityin työhön. En tarvinnut ihmisiä ympärilleni ja yksin oleminen sopi minulle. Vuodet kuluivat. Suoritin koulun loppuun. Autoin isää joka päivä verstaalla. Jokainen päivä oli samanlainen. Nousin aikaisin, autoin häntä ja tein töitä koko päivän. Joskus tunsin oloni yksinäiseksi, kun näin muiden poikien nauravan yhdessä. Mutta olin tottunut olemaan yksin. Mä löysin lohtua kirjoistani. Tarinoista tuli ystäviäni. Ne tarjosivat paon todellisuudesta. Kuvittelin, millaista olisi kokea seikkailuja. Silti sydämessäni tiesin, etten ollut valmis avautumaan. Pettymisen pelko oli vahva. Mietin usein, löytäisinkö koskaan rohkeutta sallia uusia suhteita. Söin illallista isäni kanssa. Puhuimme vähän, melkein emme lainkaan. Hiljaisuus meidän välillämme oli aina läsnä. Sitten menin nukkumaan. Seuraavana päivänä sama uudestaan. Elämä oli yksinkertaista. Elämä oli rauhallista ja ennalta arvattavaa. En ollut surullinen, mutta en myöskään aidosti onnellinen. Ajattelin, että tällaista elämä on. Ajattelin, etten tarvitse enää mitään. Sitten eräänä päivänä kaikki muuttui. Se oli tavallinen päivä, ihan kuin muutkin. Nousin aikaisin ja valmistauduin päivään. Söin nopean aamupalan ja menin sitten verstaalle. Isä oli jo siellä ja työskenteli ahkerasti auton parissa, ja tiesin, että hän teki parhaansa. Hän ei puhunut paljoa, eikä hän koskaan puhunutkaan. Otin työkaluni ja aloitin työn. Ilma tuoksui öljyltä ja metallilta ja viihdyin siinä ympäristössä. Moottorien ja vasaroiden ääni täytti verstaan ja oli minulle tuttu melodia. Se oli elämäni. Sen tunsin hyvin. Sitten hän tuli sisään. Tyttö. Hän katseli ympärilleen ja astui lähemmäs, epäröiden mutta päättäväisesti. Hänen autossaan oli vika, jonka olin nähnyt jo monta kertaa. En katsonut häntä kasvoihin, koska olin niin keskittynyt työhöni. En välittänyt, halusin vain korjata nopeasti. Pyyhin käteni ja kysyin, mikä on vialla. Hän selitti asian, mutta kuuntelin tuskin, koska halusin korjata auton ja jatkaa työtäni. Hän kiitti kohteliaasti. En vastannut, koska en pitänyt small talkista.
Ajattelin, että hän lähtisi. Mutta hän jäi seisomaan ja katseli ympärilleen. Pidätkö työstä täällä? Hän kysyi yllättäen. En vastannut heti, koska kysymys hämmästytti minua. En pitänyt small talkista. Hän hymyili ystävällisesti ja sanoi, olet tosi hiljainen. Hänen sanansa yllättivät minut. Tunsin oloni äkkiä epämukavaksi hiljaisuudessani. Vaikenin ja yritin keskittyä työhön. Hän nauroi hiljaa. Ei kovaa kuten monet muut. Se ei häirinnyt minua. Korjasin auton ja annoin hänelle avaimet. Hän kiitti taas ja lähti. Luulin, että se oli loppu, mutta seuraavana päivänä hän tuli takaisin. Tällä kertaa autossa ei ollut vikaa. Hän seisoi vain ovella ja katsoi verstaaseen. Sivuutin hänet, en halunnut häiriintyä. Hän tuli lähemmäs ja sanoi, saanko katsoa? Kurtistin kulmiani. Katsoa mitä? Kysyin. Työtäsi, hän sanoi. Pudistin päätäni ja ajattelin, että haluan työskennellä yksin. Mutta hän ei lähtenyt. Hän vain hymyili ja sanoi, hyvä on, odotan ulkona. En ymmärtänyt häntä. Miksi hän oli täällä? Mitä hän halusi minulta? Seuraavina päivinä hän tuli yhä uudestaan. Joskus hän kysyi työhöni liittyviä asioita. Joskus hän istui vain ulkona ja katseli, kuin työni olisi lumonnut hänet. Isä huomasi sen ja sanoi, hän on erilainen. En vastannut. En halunnut puhua hänestä. En halunnut ajatella häntä, mutta ajattelin silti, tahtomattani. Eräänä iltana näin hänet joella. Hän istui kivellä ja katsoi vettä, joka liplatti hiljaa. Kävelin hänen ohitseen, mutta hän kääntyi ja hymyili. Hänen hymynsä oli lämmin ja ystävällinen. Se teki minuun vaikutuksen. Tunsin oloni oudoksi, mutta myös uteliaaksi. Mitä hän suunnitteli? Halusin tietää, mitä hän ajattelee ja tuntee. Se ei ollut pelkkä hymy, vaan myös hänen tapansa, joka puhutteli minua. Päätin olla lähtemättä. Jäin seisomaan ja tarkkailin häntä, kun hän katsoi kaukaisuuteen. Pidätkö joista? Hän kysyi. Pysähdyin. Kukaan ei ollut koskaan kysynyt sitä minulta. Nyökkäsin hitaasti. Hän ei sanonut muuta. Hän vain istui siellä, hiljaa. Se tuntui oudolta. Ajattelin, että hän on kuin muut. Hän lähtee kohta, mutta hän ei lähtenyt. Ja se pelotti minua. Päivät kuluivat, ja hän tuli yhä uudelleen. Joka aamu hän tuli verstaalle. Joskus hänellä oli kysymys. Joskus hän vain katseli. Isä tottui häneen. Hän jopa hymyili, kun tyttö tuli. Mutta en ymmärtänyt häntä. Hän oli erilainen. Hän ei käyttäytynyt kuten muut. Hän ei puhunut liikaa. Hän ei kysynyt montaa kysymystä. Hän vain pysyi siinä. En tiennyt, miksi hän teki niin. Eräänä iltapäivänä hän toi kahvia. Hän laski kupin viereeni pöydälle. Sinulle, hän sanoi. Katsoin kahvia, mutta en ottanut sitä. En juo kahvia, sanoin. Hän vain hymyili. Sitten tuon ensi kerralla teetä, hän sanoi. Kurtistin kulmiani. Miksi? Kysyin. Hän kohautti olkapäitään. Koska teet kovaa työtä. En vastannut. Otin työkaluni ja jatkoin työtä. Mutta näin, kuinka isä otti kahvin ja hymyili hänelle. Isä piti hänestä. En tiennyt miksi. Hän alkoi tulla myös iltaisin. Joskus hän istui joella. Joskus hän käveli verstaan lähellä. Hän ei kysynyt minulta mitään. Hän ei odottanut mitään. Hän vain oli siinä, eikä se häirinnyt minua. Ajattelin, että hän kyllästyy. Ajattelin, että hän lopettaa tulemisen. Mutta niin ei käynyt. Eräänä iltana näin hänet istumassa vanhalla penkillä joen luona. Aurinko laski. Vesi näytti kultaiselta. Olin väsynyt, mutta menin hänen luokseen. Miksi tulet tänne joka päiväinen, kysyin. Hän katsoi minua ja hymyili. Koska haluan. Hänen vastauksensa ei käynyt järkeen minulle. Et tunne minua, sanoin. Hän kallisti päätään vähän. Ehkä tunnenkin. Pudistin päätäni. Et tunne. Hän oli hetken hiljaa. Sitten hän sanoi.
Ehkä luulet, että ihmiset aina lähtevät. Mutta minä olen yhä täällä. Hänen sanansa painoivat rintaani. En tiennyt miksi. En sanonut mitään. Istuin hänen viereensä. Taivas tummui. Ja me jäimme siihen. Hiljaisuudessa. Tuuli puhalsi pehmeästi. Yö oli rauhallinen. Kuulin joen aallot. En tuntenut itseäni yksin. Halusin tietää hänestä enemmän. Miksi hän halusi olla täällä? Mitä hän ajatteli? Katsoin häneen ja mietin, mitä hän tunsi. Hänen silmänsä kimalsivat tähtien valossa. Se oli minulle uusi hetki. Tässä hiljaisuudessa tunsin yhteyden, jota en ollut odottanut. Halusin tutkia sitä ja kuulla hänen ajatuksensa ja unelmansa. Tämä yö tuntui erilaiselta. Tuntui kuin maailma olisi pysähtynyt ja vain me olisimme jäljellä. Se oli outo, mutta kaunis yhteys, joka antoi minulle rohkeutta. Seuraavana päivänä hän toi teetä. Hän laski kupin viereeni kuten ennen. Katsoin mukia pitkään. Sitten otin sen ensi kertaa käteeni. Se oli lämmin. Join pienen kulauksen. Hän hymyili. Hän ei sanonut mitään. Hänen ei tarvinnut sanoa mitään. Jotain muuttui. En tiennyt, mitä. Mutta ensimmäistä kertaa en tuntenut itseäni yksin. Hänestä tuli osa päiviäni. En ollut odottanut sitä. Mutta huomasin, kun hän ei ollut täällä. Joka aamu hän tuli verstaalle. Joka ilta hän istui joella. Joskus hän puhui. Mutta ei paljoa. Hän ei koskaan kysynyt asioita, joihin en halunnut vastata. Hän ei painostanut minua. Hän vain oli, ja minä annoin hänen olla. Eräänä päivänä hän tuli myöhemmin kuin yleensä. Olin juuri korjaamassa autoa. Mutta katsoin ovelle. Hän ei ollut siellä. Sanoin itselleni, ettei sillä ole väliä. Työskentelin nopeammin. Halusin sivuuttaa tunteen rinnassani. Tunnit kuluivat. Hän ei tullut. Sanoin itselleni, että hän on kiireinen. Ehkä hänellä oli parempaa tekemistä. Ehkä hän oli väsynyt. Ehkä hän oli lähtenyt. Mutta illalla hän kuitenkin tuli. Hän käveli verstaaseen tavallista hitaammin. Anteeksi, hän sanoi. Minulla oli asiaa. En kysynyt mitä. Nyökkäsin vain ja jatkoin työtä. Mutta käteni tärisivät vähän. En tiennyt miksi. Hän katsoi minua hetken. Sitten hän laski jotain pöydälle. Sinulle, hän sanoi. Se oli pieni laatikko. Kurtistin kulmiani. Miksi, kysyin. Hän hymyili. Avaa se myöhemmin. Sitten hän lähti. Sinä iltana istuin sängylläni ja katsoin laatikkoa pitkään. Se oli pieni ja yksinkertainen. Epäröin ennen kuin avasin sen. Sisällä oli avaimenperä, pieni hopeinen avain mustassa narussa. Se oli yksinkertainen. Kuten minä. Kuten elämäni. En ymmärtänyt, miksi hän antoi sen minulle. Mutta pidin sitä pitkään kädessäni. Sitten laitoin sen taskuuni. Seuraavana päivänä hän oli taas täällä. Hän käyttäytyikin normaalisti. Kuin mitään ei olisi tapahtunut. Halusin kysyä häneltä avaimen perästä, mutta en tiennyt miten, joten jatkoin vain työtä. Hän katseli kuten aina, mutta jokin oli nyt toisin. Tunsin sen. Eräänä iltana hän kysyi. Ajatteletko joskus lähteä tästä kaupungista? Katsoin häntä hämilläni. Miksi? Hän kohautti olkapäitään. Kysyn vain. Etkö halua nähdä muita paikkoja? Pudistin päätäni. Tämä on kotini. Hän hymyili. Koti ei ole aina paikka. En ymmärtänyt, mitä hän tarkoitti, mutta en kysynyt. Päivistä tuli viikkoja. Hän tuli yhä uudelleen, ja jokin minussa muuttui lisää. En enää työntänyt häntä pois. Kun hän puhui, kuuntelin. Kun hän toi teetä, join sen. Kun hän istui joella, istuin viereen. Iltahetket joella tulivat minulle tärkeiksi. Halusin tuntea hänen läheisyytensä. Sitten isä sanoi eräänä päivänä jotain yllättävää. Hän välittää sinusta, hän sanoi. Kurtistin kulmiani. Hän on vain ystävällinen, sanoin.
mutta sydämessäni tiesin, että se oli enemmän. Aloin arvostaa hänen huomiotaan. Hänen läsnäolonsa teki arjestani valoisamman. Se tunne oli minulle pitkään vieras. Halusin viettää enemmän aikaa hänen kanssaan. Halusin tietää, mitä hän ajattelee ja tuntee. Se ei ollut vain ystävällisyyttä. Se oli jotain erityistä. Ja se teki minut samaan aikaan iloiseksi ja pelokkaaksi. Hän pudisti päätään. Ei, hän sanoi. Se on enemmän kuin tämä. En vastannut. En halunnut ajatella sitä, mutta ajattelin sitä sinä iltana, kun näin hänet taas joella. Kiiruhdin askeleitani, hän hymyili, kun näki minut. Istuin hänen viereensä. Katselimme vettä. Sitten otin taskustani avaimen perän ajattelematta mitään. En tiennyt miksi, mutta se tuntui tärkeältä. Hän näki sen kädessäni ja hymyili. Pidit sen, hän sanoi. Nyökkäsin. Kyllä. Aurinko laski. Taivas hohti oranssina ja vaaleanpunaisena. Ilma oli viileä. Katsoin häntä ja kysyin ensimmäistä kertaa, miksi jäät? Hän ei yllättynyt. Hän vain hymyili. Koska haluan. Ja ensimmäistä kertaa uskoin häntä. Hän oli yhä täällä. Joka päivä hän tuli verstaalle, joka ilta hän istui joella. Ja joka kerta tunsin jotain erilaista. Aluksi tunne oli pieni. Vain ajatus. Vain tunne. Mutta se kasvoi. Aloin odottaa häntä, kuuntelin tarkemmin kun hän puhui, katsoin ovea ennen kuin hän tuli. Se oli outoa. En tiennyt, mitä se merkitsi. Ja pelkäsin kysyä itseltäni. Eräänä päivänä satoi. Verstas oli hiljainen. Autoja ei tullut. Isä lähti aikaisin kotiin. Istuin yksin ja kuuntelin sateen ropinaa katolla. Sanoin itselleni, ettei hän tule tänään. Kukaan ei kävele sateessa. Mutta sitten näin hänet. Hän seisoi ovella. Vesi valui hänen vaatteistaan. Hän hymyili. Olet yhä täällä, hän sanoi. Kurtistin kulmiani. Olet märkä, sanoin. Hän nauroi. Niin tiedän. Huokaisin ja hain pyyhkeen. Hän otti sen, kuivasi kasvonsa ja istui viereeni tuolille. Hetken hän ei sanonut mitään. Hän vain kuunteli sadetta. Sitten hän kysyi. Tunnetko joskus itsesi yksinäiseksi? Kysymys yllätti minut. En vastannut heti. Olen aina ollut yksin. Mutta olinko yksinäinen? En, sanoin lopulta. En tarvitse ihmisiä. Hän katsoi minua. Hänen silmänsä olivat rauhalliset. Mutta annat minun jäädä. Halusin kieltää sen. Mutta pysähdyin. Hän oli oikeassa. En ollut koskaan käskenyt häntä pois. En ollut koskaan työntänyt häntä pois. Hän oli erilainen. En tiennyt miksi. Sade jatkui. Taivas oli harmaa. Verstas oli kylmä. Mutta hänen kanssaan siellä tuntui lämpimältä. En tiennyt mitä sanoa. Joten en sanonut mitään. Ja ensimmäistä kertaa hiljaisuus ei tuntunut tyhjältä. Se tuntui täydeltä. Täynnä jotakin, jota en ymmärtänyt. Päivät kuluivat. Aloin huomata pieniä asioita. Huomasin, miten hän nauroi hiljaa, kun hän oli hermostunut. Huomasin, miten hän katsoi taivaalle, kun hän ajatteli. Huomasin, että hän istui aina samalla penkillä joella, kuin se olisi hänen paikkansa. Hänen läsnäolonsa tuli minulle tärkeämmäksi. Oli kuin näkisin maailman uudestaan hänen silmiensä kautta. Ymmärsin, että hänen ajatuksensa olivat syviä ja halusin ymmärtää ne. Halusin tietää hänestä enemmän. Se oli sekä jännittävää että pelottavaa. Se oli uusi tunne, johon en ollut tottunut. Kun hän eräänä iltana palasi, tunsin muutoksen ilmassa. Se ei ollut vain satavaa vettä. Se oli myös muutos meissä. Istuimme siellä, eikä hiljaisuus ollut enää kiusallista. Se oli lämmin ja kutsuva. Ehkä se oli jonkin uuden alku. Jotakin, mitä en täysin ymmärtänyt, mutta halusin yrittää. Halusin selvittää, mitä hänen päässään liikkui. Se oli minulle uusi seikkailu, ja tunsin olevani valmis siihen.
Nuo pienet asiat jäivät mieleeni. Ne eivät lähteneet pois, vaikka yritin unohtaa ne. Eräänä iltana hän oli hyvin hiljainen. Hän istui joella ja katsoi veteen, joka liplatti pehmeästi. Istuin hänen viereensä ja seurasin, miten pienet aallot kimmelsivät iltaauringossa. Mikä on hätänä? Kysyin lopulta. Hän huokaisi. Ei mikään. Ajattelen vain. Odotin hiljaisuudessa. Mutta hän ei sanonut enää mitään. Joten istuin vain siinä ja katselin häntä, näin kuinka hän mietti. Näin kuinka taivas vaihtoi väriään, ensin pehmeään siniseen ja keltaiseen, ja sitten syvään oranssiin. Ilma oli viileä ja raikas. Tuuli oli lempeä ja toi mukanaan tuoreen ruohon tuoksun. Se tuntui rauhalliselta. Mutta jokin oli toisin. Sitten hän kääntyi minua kohti. Jos lähden joku päivä, ikävöitkö minua? Kysymys iski kovaa. Tuijotin häntä kykenemättä puhumaan. Halusin sanoa en. Halusin sanoa, ettei minulla ole väliä. Mutta sanat eivät tulleet. En tiennyt mitä sanoa. Joten vaikenin ja yritin koota ajatukseni. Hän hymyili. Mutta tällä kertaa se oli surullinen hymy, joka teki sydämeni raskaaksi. Ei se mitään, hän kuiskasi. Tiedän jo vastauksen. Sinä yönä en saanut unta. Hänen sanansa jäivät päähäni kuin kaiku, joka ei vaimene. Yritin unohtaa hänet, mutta se oli mahdotonta. Makasin sängyssä ja tuijotin kattoa, kun ajatukset pyörivät päässäni. Ja ensimmäistä kertaa kysyin itseltäni jotain, mitä en ollut koskaan kysynyt. Entä jos hän lähtee? Ja ensimmäistä kertaa pelkäsin vastausta. Seuraavana aamuna hän ei tullut. Sanoin itselleni, ettei se merkitse mitään. Ehkä hän oli kiireinen. Ehkä hän tulee myöhemmin, mutta tunnit kuluivat eikä hän tullut. Verstas tuntui tyhjältä, vaikka moottorien ääni yleensä rauhoitti minua. Jokikin tuntui tyhjältä, vaikka tuuli kulki veden päällä. Jotain puuttui. Jotain, mitä en halunnut nimetä, tuntui äkkiä selvästi. Se oli levottomuuden tunne, joka levisi sisälläni, enkä voinut sivuuttaa sitä. Seuraavana päivänä hän ei vieläkään tullut. Odotin ja odotin, mutta hän ei tullut. Sanoin itselleni yhä uudestaan, ettei minua kiinnosta. Sanoin itselleni, ettei se ole tärkeää. Mutta syvällä sisälläni tiesin, että se oli tärkeää. Sinä iltana menin joelle etsimään rauhaa. Hänen paikkansa penkillä oli tyhjä ja se teki minut surulliseksi. Ilma oli kylmempi kuin edellisenä päivänä. Taivas oli harmaa ja samea ja se painoi mieltäni. Istuin siellä enkä odottanut ketään. Vesi liikkui hitaasti ja tasaisesti. Tuuli kuiskasi puiden läpi, mutta mikään ei tuntunut samalta. Joki näytti hiljaisemmalta kuin heijastaisi sisäistä sekavuuttani. Sitten näin sen. Pienen lapun penkillä. Käteni tuntuivat raskailta, kun nostin sen. Paperi oli ryppyinen, ikään kuin hän olisi jättänyt sen nopeasti, ettei kukaan näkisi. Sydämeni löi nopeammin, kun luin sanat. Minun piti lähteä. Mutta olin oikeassa. Tulet kaipaamaan minua. Luin sen yhä uudelleen, kuin sanat voisivat antaa vastauksen. Rintani kiristyi ja hengitys katkesi. Käteni tärisivät, kun pidin lappua. Halusin teeskennellä, ettei minua kiinnosta. Mutta en voinut. Sillä hän oli oikeassa. Kaipasin häntä. Kaipasin hänen ääntään ja tapaa, jolla hän istui aina samassa paikassa ja kuunteli minua. Kaipasin pieniä keskustelujamme. Kaipasin, miten hän katsoi minua, kuin tietäisi jotain, mitä minä en tiennyt. Sinä yönä istuin yksin ja pidin avaimen perää kädessäni. Pyöritin sitä sormieni välissä ja tunsin sen painon. Hän oli poissa. Mutta hän oli yhä täällä. Ajatuksissani, sydämessäni. Olin käyttänyt vuosia pitääkseni ihmiset loitolla suojellakseni itseäni.
Olin uskonut koko elämäni, etten tarvitse ketään. Mutta nyt tiesin totuuden. Sydämeni ei ollut enää suljettu. Se oli avautunut huomaamattani, enkä tiennyt miten sulkea sen uudelleen. Tunsin tyhjyyden, jota en tuntenut, ja se painoi minua. Halusin hänet takaisin. Halusin tuntea hänen läheisyytensä ja ystävyyden lämmön uudelleen. Hänen kysymyksensä ja hymynsä, nuo pienet asiat, olivat muuttaneet elämäni. En halunnut enää olla yksin. En halunnut palata elämään, jossa en tarvinnut ketään. Sillä nyt tiesin, että jokaisella ihmisellä elämässäni oli oma merkityksensä. En halunnut vain surra häntä. Halusin mahdollisuuden kertoa hänelle, mitä hän merkitsi minulle. Halusin näyttää hänelle, että tarvitsin häntä, että hänellä oli paikka sydämessäni. Mutta miten tekisin sen? Se tuntui suurelta arvoitukselta, jota en voinut ratkaista. Halusin löytää rohkeuden puhua. Sanat olivat olemassa, mutta ne eivät halunneet tulla ulos. Halusin, että hän tietää, kuinka tärkeä hän oli minulle. Halusin myös kertoa, kuinka paljon arvostin hänen läsnäoloaan ja että olin valmis avautumaan. Kiitos paljon, että kuuntelit minua. On minulle todella tärkeää, että olet täällä ja luet tarinoitani. Kirjoitan tälle kanavalle monia tarinoita ja toivon niiden tuovan sinulle iloa ja ehkä vähän inspiraatiota. Mielestäni jokaisella tarinalla on oma maailmansa, joka odottaa löytämistä. On niin monta aihetta ja ideaa, joita voimme tutkia yhdessä. Millaisia tarinoita haluat kuulla? Romansseja, seikkailuja, fantasiaa vai ehkä jotain ihan muuta, mikä on sinulle tärkeää? Ja ovatko tarinat helppoja ymmärtää? Vai ovatko ne mielestäsi liian vaikeita? Minulle on tärkeää, että ne auttavat sinua oppimaan suomea. Haluan, että et vain viihdy, vaan myös opit samalla jotakin. Kerro minulle, mikä sinua kiinnostaa, niin teen kaikkeni toteuttaakseni toiveesi. Odotan innolla ideoitasi ja sitä, että voin kirjoittaa uusia tarinoita sinulle. Ehkä sinulla on myös omia kokemuksia tai ajatuksia, joita haluat jakaa. Se kiinnostaisi minua paljon. Yhdessä voimme aloittaa hienon kertomusmatkan,